Moikka vaan kaikille! Tänään mä kerron 7. Joo, hassun numero 7. Mä en tiedä miksi mä jäädyn. Mutta niin, 7 tapaa säästää. Ei mitä. Siis tätä koulun alkamisvinkkiasiaa hommalia. Eli vähän niinku back to school meininkiä ja silleen. Mutta ei kun aloitetaan. Eli 1. Unirytmi. Se pitää niin kuin järjestää, ajoittaa. En mä tiedä mitä se sanotaan, mutta kuitenkin silleen, että sä menet ajoissa nukkumaan, herät ajoissa. Niin mahdollisimman aikaisin. Niin kuin sillä, että mä en oo vielä aloittanut, että viime yönä mä valvoin 2. Joten tehdään tää yhdessä. Joo. Ja muuten sori tää tausta, tää on oikein tällainen kaunis, tuolla on kaikkea vanhaa selää ja tuolla on ruksia ja heinää. Joo, mä oon täällä meidän heinälaudassa, koska ei ollut mitään muuta paikkaa. Auto. Ja toinen, en mä tiedä mikä tää on, mutta siis kuitenkin, niin varaa aikaa aamulla, kautta säästä aikaa aamulla, että niinku, sillä sulla on aikaa tehdä kaikki. Mä en tiedä vielä milloin mä menen taksille, mä en tiedä vielä milloin herätä, joten mä en voi nyt oikein tätä niinku vielä sanoa, että kannattaa, jos sä lähdet tohon aikaan, niin kannattaa herätä tohon aikaan, mutta joo. Ja. Mutta joo. Sitten 3. Syö aamupala, se on päivän tärkein ateria, joten syö se. Syö runsas aamupala ja nyt tulee isän kotiin. Joo, niin syö runsas aamupala, ruisleipää, puuroa, ihan mitä tahansa, mutta runsas aamupala. Koska se ei ole kiva, jos ekotunnille tulee nälkä. Joo. Sitten 4. Katso valmiiksi seuraavan päivän vaatteet, koska se on sit inhottavaa etsiä niitä sitten aamulla kiireessä. Ja joo, sori taustaäänet, iskä tuli kotiin juuri äsken. Sitten 5. Laita tavarat, eli reppuja silleen etukäteen valmiiksi edellisenä iltana. Aamulla valmiiksi, koska sit se on inhottavaa taas kiireessä sitten. Tänään pitäisi palauttaa kaikki kirjat. Mun kaikki kirjat on ihan kaikki olla levällä ja sit 5 minuuttia aikaa, että taksi tulee tai lähdet kävelemään kouluun. Joo, niin. Joo, sitten tää on vähän sellainen erilainen niinku muistisääntö tai siis sellainen juttu, että tee läksyvihko. Joo, mä tiedän, Vilmaa keksitty, mutta kuka Vilma siellä käydä? Sulla on se siellä repussa, sä voit ottaa sen samalla sieltä repusta, avata sen läksyvihkon katsoa, että ahaa, 10.7. on tullut 7.10. on tullut tollanen läksy, että uskonnosta, että teet tehtävät 1 ja 2 sivulta kysymysmerkki. Niin, sit se on sulla siellä valmiina. Sitten 7. Säästä aikaa ja mulla on pari vinkkiä miten. Eli laitat just ne vaatteet valmiiksi, laitat repun valmiiksi edellisenä iltana. Tai itse asiassa laitat niinku 2 vaatteet valmiiksi asukokonaisuuden. En mä tiedä millä haluat sitä kutsua. Mutta 2 sellaista, että jos sä et tykkääkään sit seuraavana iltana, ei kun siis aamuna, siitä ensimmäistä valmistumasta asukokonaisuudesta, niin sitten voi toisen. Niin, joo. Sitten pakka se reppu valmiiksi ja sitten jos sä meikkaat, niin laita ne niinku sille niin laita ne edellisen päivän niinku mitä edellisenä päivänä ne mitä meikit sä et käyttää, niin valmiiksi siihen pöydälle sinne, että sun ei tarvitse ruveta kaivamaan niitä mistään hevon pyllystä. Ja niin, laita kaikki tavarat niinku valmiiksi paikalle, että sä aamulla voit vaan niinku ottaa ne, meikata 5 minuutissa nopeasti ja paitsi että jos haluat
kunnolla laittautua, niin varaa siihen ainakin 15-puoli tuntia aikaa. Mutta joo. Niin, siinä oli kaikki 7 vinkkiä. Ja se on sitten ensi videoon. Heippa!